vaan ennen katsotaan, tänne ei. Tuli toinen altu perään vittu. Se on molemmat saattaa. Mennään väkennys sinne vielä vittu. Jokin rangi on perään. Montu. Nyt luulen, että me ollaan jotain noviisia, ettei olla tollaista ei tiedä näin. Oli vitun jätkä, kamerat helvetti. Katsotaan kova. Ai hyvä. Ja rekka tulee perään. No vittu, että mun. Vittu idiooti. Ulkona. Jos se on hyvä iso, niin ei pienellä. Tää on samanlaisia kuin me oltiin vittu Tanskassa. Jokaisen liikenneympyrän jätti pyöriä ja lukee karttaa vittu. Minäkin tuutin ei kattommo. Hyvä jätkä! Rock and roll. Never dies. Tossa ei ole minuutti. Nyt kai. Nyt tuli seuraava leikki. Voihan se juhannuksen noin viettää. Haluatko jotain perällä? Koittaa vissiin maailmantus. Kato, se on tällä vapauden. Monta kilsaa jaksaa vetää tuossa. Erä käsi arvoa. Se ottaa sitä Essoa, kun tää 300 tonnia tulee täyteen tossa. Parissa. Mä tekin nyt tosi jotain piruetteja, tai että vladita jotain. Kato pohjilla. Piruetti. Tuohon ne saa vaan subitsoida. Kaikki kuuluu nousi. Alo? Hello? Lette mycket bra på det. Nästan. Vad finns det? Ei, kun se vaan vittu bouncea päässään. Jätkät joo fiilaa. Niin saanut kuvaa, Mitä jaksa. mä kuvaan niin kauan, kun tää vaan vittu loppu. No nyt se huono. Ota nyt vittu se kamera, sä häpäset itse. No voi kyllä häpäsee. No en nyt tiiä, hei. Jätkä kuvaa vittu ihmisiä. Aina rööki. On kapella, vihreä. Mä en käy vaan kuvauskeikka. Tää takas. Ei multa sen biittämättä. Vittu niin. Voitko sä ääni samoin? Ostat mikki. Sinä kaikki läpät alla. Katsotko noi korvat opseen hommata? Mä just putsin teille, kun mä lähdetään. Näytä sedälle. Vittu. Werneri, ota huikkaa tää. Korvamaikus. No juuttas nakki. Mikä täällä löytyy tuolta? Juuttas nakka, hei. Mistä näin oikein tuolla? Sama fiilis koira. Kauanko ne? Monta kertaa on vetänyt? Niin mä tiedän, että kuvaa. Liitytäänkö? Ei saa loppuu. Kato niin, Ottakaa puoli tuntia, kun laitat mukaan. Ai mitä sieltä? Ottakaa puoli tuntia, kun laitat mukaan. Mennäänkö? Kyllä, jos on joskus se. Palikaan toi jo. 100 kertaa niin. Tämä kuusi paikkaa ottaa poliisi. Saapa tuoda poliisi. Se on ihan mukaan. Jahtaa. Toinen tulee vastaan. Olisi pitänyt soittaa heti alusta.
Tää tekee mustaa vanaa, jota olen monta rundia vetänyt. Kyllä mä itse vaan käsin, jos olisi takapottua vetäis tuossa ladistaan. Siinä on jotain ideaa. Olis vissiin renkaat penniä. Tää pitumimakko. Vittu. Mä korva ihan lukossa. Mä voin tiedä. Mä muistan silloin 40-luvulla, kun käytiin isävainajan kanssa kalalla. Tää on tietysti yksi tuota on meillä. Meillä oli tossa Yamaha 2,5 heppäisestä moottorista. Tää niinku perämoottorista tulee. Hyvä, mikä polttaa suolta. Hyvä. Kai se on. Joo, Joo, siellä on porkkanoin tuolla Karla paljon. Aika Vissi eikö 4 miltaa nyt kuvannut. mikä sä naruttakin? Joo. Mä tein voi 40 kamera heittää, menee, ei vaan haittaa. Näin sä? 40 pes. No. Osti Eskolla. Kauppahinta on salaisuus. Näin sä 40 kaveri. onko Yltä-Sanoja, mutta me teki NASA. NASA muuttaa niin ulkoa, niin sitten täältä ottaa avaruudessa naapalus, miten tuotte moni miljoonaa. Eikä no päälle. Olen ostanut 15 vata digikamera, että nyt laatikko vuoroksen sellainen foliolla, ei kun niin, siinä on kaikkea tämmöistä reikä, iso ja hyvin mukavasti. No, päästä sinne menee ja nyt oli 38. Sitten oli tippunut ekastunut siihen. Tämä tieto olisi ollut niin paljon paikan. Ihan vittu selkeä. Sitten on video. Kelaa vittu NASA. Anna poikki välillä.